karmeilta, mulla on parta ajamatta. Meillä on tänään Kiviä kengissä -kanavalla aivan mahtava vieras, meillä on piispa Teemu Laajasalo. Aivan mahtava, kiitos kun olet tullut tähän mukaan. Kiitos. Ja meillä on piispan Q&A, piispan kyselytunti täällä. Meillä on virallinen Kiviä kengissä -kysymyslista täällä, mikä me ollaan tehty, joka jokaisen piispan pitää osata vastata oikein. Niin katsotaanpas näin, tai ainakin melkein oikein. Kova luotto Teemuun. Teemu piti äsken ihan sairaan, kun mä saarnan täällä. Mä laitan linkin siitä myös tuonne kuvaukseen. En voi sanoa muuta kuin sisältöön, että aamen, aamen ja aamen. Oli täyttä rautaa. Ja myös luento heti perään tuli, sekin oli vasta kultaa. Mutta, herra piispa, no niin, jos saan niin kysyä. Lukea Raamattua vai ei? Kyllä, siis lukea. Ja paljon. Oi, ihan. Ja monesta syystä. Hyvä, loistavaa. Vanha vai uusi testamentti? Molemmat, mutta uudella kannattaa aloittaa. Loistavaa. No mikä on sun lempikirja Raamatussa? Jos on pakko puristaa yksi, niin Galatalaiskirje. Ja perustelujakin on, mutta jätetään ne myöhempään. Teologit tietää, että se on itsestäänselvyys. Pelastuuko teoilla vai uskolla? Uskolla sitä mennään. Joo. Se oli hyvä uutinen. Se oli kyllä hyvä uutinen. No mutta hei, onko usko ilman tekoja kuollut? Näinhän siellä sanotaan. Ja sitten samanaikaisesti mä ajattelen, että ne ihmisen teot ovat aina vähän niin kuin vähäisiä. Ja iloiset teot syntyvät varmasti sitten siitä iloisesta uskosta. Oi, olipa hyvin kiteytetty. No, teoissa kun nyt liikutaan, niin mikä on suurin käsky? Kyllä se on se ensimmäinen. Oi, loistava. Mutta miksi? No kun se on se ensimmäinen. Ensimmäinen ensimmäiseksi tässä tapauksessa. Loistava. No sitten vielä vaikeampi kysymys. Kumpi on parempi, vanha vai uusi tuntematon sotilas? Sitä keskimmäisestä ei välitetä. Tämä on vaikea kysymys, koska mun täytyy myöntää, että tämä on vähän kiusallista. Mä en ole nähnyt sitä uutta. Mutta vanhan oot. Vanhan mä oon nähnyt ja mä niin kuin sanoisin, että varmaan niin kuin molemmat. Tämä oli diplomaattinen vastaus. Kyllä, hyvin vastattu. No, sitten monet miettii tämmöisiä itsetuntokysymyksiä, tämmöisiä omaa kuvaa, niin mitä herra piispaa vastaisit, ollako oma itsesi vai olla Batman? No tämä on helppo vastaus, itsestäänselvää, tietenkin. No sitten, vielä kaikista tärkein, mitä Pietarikin kysyy taivaan porteilla, varmasti mä uskon näin, niin Pepsi vai Coca-Cola? Tämä ei ole nyt kaupallinen tiedote, mutta siltä varalta, että kokiksen joku ihminen pomo näkee, niin saa lähettää paljon, eli kokis. Se oli niin lähellä. Ehdottomasti. Ai jee, Pepsi. No mutta herra piispa, oikein hyvin vastasit, kyllä tämä menee Kiviä kengässä läpi aivan loistavasti. Että kyllä. Kunnia oli saada tehdä. Kiitoksia. Kiitos. Oli ihana jutustella. Iloa sinne. Juurikin sitä.